Niin, tänään on semmonen kirja kuin Hirmu Hyppiväinen. Kani hyppeli hissukseen kotia kohti, kun sen kolosta kajahti kova ääni. Minä olen Hirmu Hyppiväinen, olen karmea ja hurjapäinen. Apua, apua, huusi kani. Mikä hätänä, kani, kysyi kissa. Minun kolossani on Hirmu Hyppiväinen, sanoi kani. Älä huoli, kissa sanoi. Minä pujahdan sisään ja rökitän sen. Niin kissa hiipi kololle, mutta juuri kun hän aikoi pujahtaa sisään, kolosta kajahti kova ääni. Minä olen Hirmu Hyppiväinen ja liiskaan sinut kuin öttiäisen. Apua, apua, maukkui kissa. Mikä hätänä, kissa, kysyi karhu. Kanin kolossa on Hirmu Hyppiväinen, sanoi kissa. Älä huoli, karhu sanoi. Minä työnnän karvaisen käpälläni koloon ja nitistän sen. Ja niin karhu tallusteli kololle. Mutta juuri kun se työnsi ison karvaisen käpälänsä koloon, sieltä kajahti kova ääni. Minä olen Hirmu Hyppiväinen ja pistän sinua kuin mehiläinen. Apua, apua, karjui karhu. Mikä hätänä, karhu, kysyi norsu. Kanin kolossa on Hirmu Hyppiväinen, sanoi karhu. Älä huoli, norsu sanoi. Minä kierrän kärsäni sen ympäri ja heitän ulos. Ja niin norsu tömisteli kololle. Mutta juuri kun se hivutti pitkän harmaan kärsänsä koloon, sieltä kajahti kova ääni. Minä olen Hirmu Hyppiväinen, suurempi puita, jättimäinen. Apua, apua, toitotti norsu. Mikä hätänä, norsu, kysyi äiti sammakko. Kanin kolossa on Hirmu Hyppiväinen, sanoi norsu. Älä huoli, äiti sammakko sanoi. Minä käsken sen tulla ulos. Ei, älä mene sinne, sanoivat kaikki muut eläimet. Se on karmea ja hurjapäinen, sanoi kani. Se liiskaa sinut niin kuin öttiäisen, sanoi kissa. Joo, ja se pistää sinua kuin mehiläinen, sanoi karhu. Se on suurempi kuin puita, jättimäinen, sanoi norsu. Mutta äiti sammakko ei ollut kuulevinaan. Se loikki kanin kololle. Minä olen Hirmu Hyppiväinen ja minua pelkää teikäläinen, kajahti kova ääni. Muut eläimet perääntyivät kauemmas, mutta äiti sammakkoa ei pelottanut. Tule ulos, Hirmu Hyppiväinen, se sanoi. Jos ei tehoa käsky ensimmäinen, lasken 3 ja tulet kuin sähikäinen. 1, 2, 3. Ja silloin ulos loukkasi. Pikku sammakko. Hei äiti, minä olen Hirmu Hyppiväinen. Nyt kotiin syömään, pikku höpöläinen, sanoi äiti sammakko. Sen pituinen se. Jaha. Sitten on Myyrän suuri salaisuus. Metsässä oli kaunis kesäpäivä. Linnut lauloivat, kimalaiset surisivat ja aurinko helotti korkealla taivaalla kuin kirkas kultakolikko.
Hieno päivää lähteä löytöretkelle, päätti Myyrä. Ja niin hän lähti katsomaan, mitä metsästä löytyisi. Myyrä ei ollut tottunut kulkemaan maan pinnalla lämpimällä säällä. Pian hänen täytyi pysähtyä levähtämään. Hurjan kuuma, hän puuskutti ja istahti sammalaisen kannon juureen. Voihan öttiäinen, kuului piipittävä ääni. Mikä ihme tuo on? Myyrä kavahti yllättyneenä seisomaan ja näki pienen karvaisen naaman kurkistavan kannon kolosta. Hei, hän sanoi varovasti. Minä olen Myyrä. Kuka sinä olet? Minä olen hiiri, sanoi karvanaama ja hymyili Myyrälle aivan mahdottoman suloisesti. Kanto oli ontto ja hiiri oli rakentanut pesänsä siihen. Mukava pesä se olikin, Myyrä totesi, kun hiiri kutsui hänet sisään. Hiiri itsekin oli tosi mukava. Myyrä käveli illalla kotiin mielissään siitä, että oli saanut uuden ystävän. Myyrällä oli muitakin ystäviä, mutta he kaikki tunsivat toisensa. Nyt hänellä oli ihan ikioma ystävä. Hiiri on minun erityinen ystäväni, hän sanoi itsekseen. Myyrä päätti pitää hiiren salaisuutena, eikä kertoisi hänestä kenellekään. Myyrällä ei ollut ikinä ennen ollut salaisuutta. Se tuntui jännittävältä ja hänen oli vaikea ajatella mitään muuta. Niinpä hän kävi hiiren luona taas seuraavana päivänä. Ja seuraavana päivänä. Ja sitä seuraavana. Myyrä vietti hiiren kanssa niin paljon aikaa, ettei ehtinyt tavata muita ystäviään. Orava, siili ja kani tulivat katsomaan Myyrää, mutta Myyrä ei koskaan ollutkaan kolossa. Missä hän on, ihmetteli orava. Ja mitä hän oikein puuhaa, mietti siili. Toivottavasti hänellä on kaikki hyvin, sanoi kani. Eräänä aamuna kani, siili, orava tupsahtivat paikalle juuri kun Myyrä oli taas kipittämässä salaa hiiren luokse. Hei Myyrä, sanoi kani, sinua ei ole näkynyt pitkiin aikoihin, joten ajattelimme tulla käymään. Ensin Myyrä oli pettynyt. Hän olisi halunnut lähteä hiiren luokse, mutta hän ei voinut käskeä ystäviä menemään matkoillensa. Sitten juttu alkoi luistaa ja Myyrä nautti heidän seurastaan yhtä paljon kuin ennenkin. No niin, Myyrä, kani sanoi lopulta. Mitä sinä oikein olet puuhaillut? Myyrää alkoi nolottaa. Enhän minä mitään, hän sanoi. Minä vain. Mutta hän ei päässyt lausetta loppuun, kun hänet keskeytettiin. Huhu, Myyrä, oletko sinä siellä alhaalla, huuteli ääni ulkoa. Siellä oli hiiri. Minä ajattelin tulla vaihteeksi käymään sinun luonasi, hiiri selitti Myyrälle. Kani, siili ja orava yllättyivät myös ja ilahtuivat hiiren tulosta. Hiiri ystävystyi heidän kanssaan tuota pikaa, mutta Myyrä meni apean näköiseksi. Mikä hätänä, Myyrä, kysyi kani. Hiiri oli minun ikioma ystäväni, Myyrä mutisi. Nyt minun joudun jakamaan hänet kaikkien kanssa. Myyräkulta, sanoi hiiri ja halasi Myyrää. Minä olen vieläkin sinun ystäväsi, mutta nyt minä olen myös kanin, oravan ja siilin ystävä. Ystävyys on siitä hieno juttu, että mitä enemmän jakaa, sitä enemmän saa, selitti kani. Minä en tiennyt sitä, Myyrä sanoi. Sinä siis pidit minut salaisuutena, hymyili hiiri. Myyrä punastui. Taisin pitää, hän myönsi. Mutta nyt minä tajusin näin hienoa asiaa ja kannata salata.
Sen pituinen se.